kahvia tosiaan. Kuntaparlamentin tulokset on niin valtavan hyvät ollut, että me järjestettiin tämmöinen torilla tavataan tämmöinen juhla. Tulkaa tänne. Antakaa valtavat aplodit, nimittäin nyt sieltä saapuu kunnanjohtaja Kimmo Hinno ja Muhoksen yrittäjien puheenjohtaja Mika Mattila. Oliko siinä ne aplodit? Antakaa ne kovemmat aplodit. Kolmansia oltiin kuntaparlamentissa. Ja hei, kumman ansiota se on? Onko se kunnan ansiota vai onko se yrittäjien ansiota? Kumpi sen nyt sen on oikeastaan niin kuin sen palakin on? Onko se pelkästään kunnan vai onko se pelkästään yrittäjien se työ? No niin, minä vastaan tähän, niin kyllä se on yrittäjien ansiota, että ei sitä kyselyä kunnalle teetetty. No minä taas vastaan, että kyllä se on myöskin kunnan ansiota, että menestytti, koska se on kysely tarkoitettu myöskin kunnan työkaluksi parantaa kunnan elinvoimaa ja työtä yrittäjyyden eteen. Eli se oli siis molempia ansiota, niinkö? Mitä se kunta on tehnyt sitten, että se säväytti niin kuin yrittäjien puheenjohtajaa tuo, että kunta, onko se yhteistyö niin mutkatonta, ainakin mitä on ollut hoksannut, että yhteistyö kunnan kanssa on äärettömän mutkatonta? Joo, kyllä se on se yrittäjien kunnan välinen yhteistyö ja vuorovaikutus on tosi välitöntä ja avointa, rehellistä ja reilua. Ja se, mitä kunta on tehnyt yrittäjyyden eteen ja miten on huomioinut paikalliset yritykset ja muuta, niin tämä oli sitten taas yrittäjiltä kiitos kunnalle. Että siellä on monta semmoista pikkujuttua, mikä vaikutti tuohon kyselyn tulokseen. Entä kunnan suuntaan, niin mitä yrittäjät on tehnyt, että yhteistyö on ollut niin saumatonta? No minä sanoisin näin, että meillä on ollut tosi tiivis yhteistyö, ainakin sen aikaa, mitä minä tällä puoli vuotta olen ollut, että mielellään käyn yrityksessä tapaamassa heitä, haluan kuulla, miten yrityksillä menee, käydään yrityksen kokouksissa tai yrittäjien kokouksissa. Ja pyritään myös näissä meidän omissa hankinnoissakin siihen, että myös meidän paikallisilla yrityksillä olisi mahdollista päästä näihin hankintoihin, mitä kunta tekee. Nyt meillä on meneillään tuossa tuo Assari on laittanut tämmöisen yritysharavan pystyyn ja me selvitellään tällä hetkellä Muhoksen yrityskannasta, että mitkä meidän yritysten tilanteet on, että ketkä haluaa lisää mahdollisesti työvoimaa ja mitkä heidän tulevaisuuden näkymät on ja muut, niin se sitten entisestään helpottaa sitä meidän näkemistä sinne tulevaisuuteen. Hei, niin mikä on tulevaisuudessa? Onko tässä mahdollista vielä parantaa? Edellinen sijoitus oli 94 ja nyt ollaan kolmansia. 92. 92? Niin ei se nyt kumminkaan niin huono ollut. Eihän se ollut paha 92. 94 olisi ollut aika. Me oltiin kumminkin 92. On se huikea se parannus. Eikö ole? Mitä se kommentoitte siihen, että miten se on mahdollista tommonen, että onko siinä joku virhe tullut? Minä epäilisin, että siinä on virhe varmasti. Älä epäile, ei siinä ole virhettä. Kyllä se kaikki hyvä lähtee jo niin kuin 2-3 vuoden takaa. Että se tapahtui tosi isoja muutoksia positiiviseen suuntaan. Muhoksella kunnassa vaihtui valtuusto ja vaihtui niin. Asseri tuli meille elinkeinopäälliköksi ja Jussi tuli kunnanjohtajaksi. Niin ne on niin kuin tosi isoja muutoksia, mitä kunnassa tapahtui. Ja ne edellisen kysely sitten sattui justiinsa puoli vuotta sen jälkeen, kun Jussi ja Asseri aloitti kunnassa töissä, niin se ei ihan ehtinyt se puolen vuoden positiivinen käänne näkyä vielä niissä tuloksissa, mutta nyt se sitten tuli niin kuin jackpottina, mutta tähänkään ei saa sitten jäädä niin kuin laakereille lepäämään ja tyytyä tähän, vaan jatketaan työtä ja ollaan 2 vuoden päästä sitten Suomen ykkösiä. No kyllä minä vähän kehun yrittäjien puheenjohtajaakin, että minä alan esittää kohta, kun tuossa on noita tähtiä, että laitetaan 1 tähti lisää tuolle yrittäjien puheenjohtajalle, mutta katsotaan miten käy. Ja sen verran vielä tarkennan tuohon, että tuo yrittäjien puheenjohtaja, se ei kovin vaatimaton mies ollut tuolla Turussakaan. Se ilmoitti siellä jo saman tien, että meidän seuraava tavoite on se, että me kasvetaan yli 10 000 asukkaan kunnaksi, eli eri sarjaan, ja voitetaan se. No niin, antakaa vaan aplodit. Oho, huikeeta. Huikeeta. Miten se saavutetaan semmoinen, että kasvataan yli 10 000? Tännehän pitäisi tulla jotain isoja yrityksiä. Pitäisikö ne tulee lisää työntekijöitä? No ensin me tarvitaan niitä asuntoja. Ei se auta, vaikka tänne tulisi yrityksiä kuinka paljon, jos ne työntekijät ei voi asua täällä. Joo. Onko tulossa asuntoja?
No toivottavasti. Sen eteen tehdään päättäjien kanssa paljon töitä ja nyt on hyvät päättäjät. He on ilmoittanut, että viranhaltijat valmistelee asioita ja päättäjät päättää, niin tämä on terve malli. Mahtavaa. Ja täällähän on aika kovia yrityksiä nyt on täällä tämmöinen valtakunnallistikin tämä merkittävä tämä Kaktos. No muun muassa, ja sanottaisiko näin, että sen verran voin sanoa, että paljon suurempien yritysten kanssa vielä neuvotellaan, että niin kuin tuo tekninen johtaja on minua opettanut, että täällä on valtakunnan vahvin sähköverkko ja sen avulla voi havitella vaikka vähän suurempiakin yrityksiä sijoittumaan tänne Muhokselle. Joo, niin olen siinä seurannut sitä kunnanvaltuustohommaa, niin siinä on siis Suomen tasolla niin kuin siis puhdasta ja riittävästi sitä sähköä on Muhoksella saatavilla. Että kuluttakaa ihan rauhassa sähköä, se ei Muhokselta ei lopu se sähkö. Sanopa Jaakko. Muhos on superpaikka. Mikä on sanonut? Mä voin tuohon kommentoida. Muhos on superpaikka ja se, että Muhosta on pidetty semmoisena nukkuvana nurkkakuntana, missä ei ole muuta kuin maataloutta. Meitä ei ole otettu tosissaan, me ei olla oltu niin sanotusti katuuskottavia, mutta ollaan tehty sinnikkäästi töitä kunnan kanssa yhdessä ja nyt ollaan oikeasti katuuskottavia. Hei, onko mitään nyt suunnitelmia sitten vielä tässä nyt jotakin tulevaisuuteen? Onko se ihan toisissa, että me, no ei me nyt 10 000, vai pystytäänkö me 10 000 yli nousemaan? Eihän me voi. No totta kai me voidaan. Ootko realistinen siinä? No miksi ei? Niin. Kerro yksikin syy, että miksi ei voitaisi nostaa 10 000 asukkaa kunnaksi. Se on kova tavoite. Ja hei, niin. Niin, no mietitään sillä tavalla, että kunta on kaavoittanut paljon uusia asualueita. Meillä tulee tuossa, oliko nyt lokakuussa, Kirkkosaaren tontit hakuun ja nyt on jo tiedossa, että todella kovaa kilpailu tulee niistä tonteista. Että yhteydenottoja on tullut jo tähän mennessä ja sinne on ihmiset halunneet mennä katsomaan, että näkevät mihin ne tontit sijoittuu sinne. Että erittäin luottavainen on esimerkiksi näiden Kirkkosaaren tonttien osalta. Kyllä. Nyt se suurin kysymys on tosiaan se vuokra-asunnot. Että ymmärsin, että viime kuussakin meillä oli tilanne, että meillä oli yhtään vapaata vuokra-asuntoa Muhoksella. Se ei ole kauhean terve malli. Joo, kyllä. Kyllä se tämä palkintokin houkuttaa ihmisiä ja yrityksiä muuttaa tänne, kun ollaan kuitenkin Pohjois-Pohjanmaan ykkösiä ja Pohjois-Pohjanmaan niin yrittäjämyönteisin kunta, niin on se kyllä kumma, jos ei yritykset halua tulla Muhokselle yrittäjä asumaan. Näin se varmasti on. Siinä on hyvä pöhinä nyt tosiaan kunnan ja yrittäjien välillä, että siinä on hyvä meininki. Niin onko vielä jotakin, mitä haluaisitte sanoa tuosta kuntabarometrista? Teillä oli hyvä reissu, mutta siis mä sitä ajattelin, että te tiesitte sen tuloksen, kun te menitte sinne. Missä ei tiedetty. Ettekö? Te tiesitte sen. Ei tietty. Ei. Mika sanoi meille, että jos ollaan 10 joukossa Pohjois-Pohjanmaalla, niin ollaan tyytyväisiä. No mikä se oli se fiilis sitten, kun olette siellä paikan päällä? Ja oliko joku sanonut täällä, että tulispa kohta, oliko näin? Voitko kertoa siitä? No joo, se oli kyllä ihan mahtava fiilis. Jamppa oli ajatellut, siinä Salmisen Petri rupesi kertoa tarinaa ennen. Hyvä Jamppa. Ennen tätä barometritulosten julkistusta, niin Jamppa oli ajatellut, että olisi se mahtavaa, kun tuolla lukisi Muhos. Ja sitten kun se Petri sanoi, että täällä on pienissä kunnissa pienten kuntien sarjassa yksi noussut huimasti ylöspäin, niin mä ajattelin, että vitsi, että olisipa mahtavaa, kun se olisi Muhos. Niin sitten sinne lävähti Muhos taululle ja olihan se kyllä ihan voittajafiilis. Te hyppäsitte heti ylös. Kyllä, siellä nyrkit heilu ja ääntä lähti. Kyllä mä katsoin niitä kuvia, kun teistä oli otettu ne kuvat. Se oli aito semmoinen hymy ja se oli ilo, että se oli yllätys, että se kyllä tukee sitä, että ette tiennyt sitä etukäteen. Että se... Ei tietty. Ja teillä oli hyvä edustus siellä, kunnan johtoa ja yrittäjien johtoa. No joo, olen kyllä tyytyväinen, että kunnan hallituksen jäsenet on ymmärtänyt, että nämä on niitä tilaisuuksia, missä heidän on myös oltava paikan päällä verkostoitumassa, että ei se, että kunnan päättäjäkin täällä omassa kotikunnassa vaan kiertelee, niin ei sillä saa Muhosta maailmankartalle. Kyllä. Mutta nyt ollaan. Niin on. Maailmankartalla ollaan. Antakaa valtavat aplodit. Muhos on nyt tunnettu yrittäjä, ystävällinen kunta. Ja otetaanko me sitten ketään seuraavaksi tänne, vai haluatteko vielä jotakin sanoa? Nyt onko tämä on rento tapahtuma tässä, voi vielä jatkaa näitä puheita vielä miten pitkään haluaa. No Mikahan on niin kova puhumaan, että sehän puhuu vaikka iltaan saakka täällä. Markkasen Jamppa oli sitä mieltä, että sille pitää aina tilata ruokaa, että se on vähän aikaa hiljaa. Haluatko vielä Mika jotakin sanoa? Niin kylläkään sitä hypöttää kaikenlaista, mutta kun pitäisi asiaa puhua, niin loppuu sanat kesken. No niin, antakaapa vielä valtavat aplodit. Siinä kunnanjohtaja Kimmo Hinno ja Muhoksen yrittäjien puheenjohtaja Mika Mattila.
Asseri Piina Penkki. Okei, tule Asseri käymään täällä. Asseri järjestänyt tämän tapahtumankin. Morjes. Istu siihen ja ota siitä mikki. Tuossa on mikki telineissä siinä, niin pistä tuo pieni. Minä tässä samalla miksaankin tässä muuten niin. Sinäkö sait idea, että nyt järjestää yhtäkkiä tämä torijuhla? Vai mistä se tuli? Mistä tuli idea? Että päästään tänne kahville. 150 kuppia kahvia, 150 munkkia. Ja on luvattu vielä, että 2 saatte ottaa. 2 kuppia, 2 munkkia. Se tuli, kyllä se toiveena tuli jossakin, missähän somessa se oli kommentti, että torilla tavataan ja juhlat torille. Ja joku sen lupasi ja sittenhän siihen tartuttiin ja tässä ollaan. Siitä se lähti sitten. Hei, minkälaista on ollut täällä olla elinkeinopäällikkönä täällä Muhoksen kunnassa? Niin miten pitkään sä oot ollut täällä nyt? No ala-asteen matematiikalla laskettuna niin noin 2,5 vuotta. Joo. Minkälaista on ollut? Yllättikö joku homma? Mitenkä hyvää yhteistyötä täällä on vai? Pitikö sitä vääntää yrittäjien kanssa tuota hommaa vai oliko se heti, että se lähti sujumaan heti? Joo, oli mukava tulla ja näki sillä lailla, että työsarkaa on, niin oli mukava heittäytyä ja hyvä porukka kunnassa ja huippuyrittäjät, niin todella hyvin lähti kyllä heti jalalle ja on ollut todella mukava. Ja kyllä se Mikon lanseerama slogan, Muhos on superpaikka, niin sen mukaan me eletään tämän. Kyllä. No niin, antakaa aplodit siellä. Aina vaan joka väliin. Voi sitten oikeastaan joka kommentin väliin taputtaa, koska se rentouttaa. Niin kun esityjätkin kun laulaa, niin nehän saa joka biisin jälkeen aina aplodit. Niin voisitte tehdä joka kommentin jälkeen taputtaa, vähän se rentouttaa meitä. No mitä, hei, tonttia on tullut, yritysalueita, onko niitä yrityspuistoja tullut lisää? Teollisuusalueita on tullut lisää ja tuli tuonne, tiet tehtiin tonne. Ja menikö ne tontit kaupaksi? Niitähän oli tarjolla niitä tontteja tuolla. Oliko Veturi se oli Veturi se alue? Joo, yrityspuisto Veturi, eli tämä Kirkonkylän teollisuusalueen laajennus. Siinä on pitää oikein yrittää päässä laskea mielessä. Aika monta tonttia oli. Mäkin katsoin sitä karttaa. Onko se kymmenkunta tonttia niin, siinä on? Niin. Tietysti niitä voi sitten, ei ole niihin tonttirajoihin sidottu, että siinä pystyy isompaa ja pienempää, mutta sitä takamatkaa kyllä on juostu kiinni kiitettävästi, että jos mietitään, että kun tulin tänne, niin oli, niin jos teollisuustonteista, halli- tai tuotantotilatonteista puhuttiin, niin oli 1 heti rakennusvalmistontti ja nyt on kyllä mihin tarttua. Ja sitten jos mietitään niitä, että minkä verran meillä on tontin tarvitsijoita tiedossa, niin jos kaikki päättäisi nyt heti ottaa tontin, niin me jouduttaisiin myymään ei oota. Joo. Mutta hyvin on sille, että jos Nokian kankaalle on tulossa tuohon niin kaupungin puolelle lisää tontteja ja sitten tuohon Turnaväntien risteykseen ja tässä kylällä on. Ja tietysti hoivapalvelutontteja on myös tuossa niin TK-vieressä, että jos joku miettii... Hoivapalvelu? Joo, jos miettii tämmöistä jotakin palveluasumista tai muuta, niin siellä on kyllä mestaa ja tietysti sitten näitä asuntotontteja on kanssa hyvin tullut tarjolle. Että. Kyllä, tonttitilanne on hyvä. Miten se toimitilat sitten, jos haluaa joku toimitila, joku halli sinne, niin niitäkin löytyy jonkun verran. Mutta siis toimitilojakin löytyy aika kivasti niin yrityksillä, eikö löydykin nyt? No löytyy ja mehän on pyritty ne kaikki laittaa sinne muhos.fi kautta toimitilat sivustolle. Ne toimitilat, mitkä on niin meillä tiedossa ja on välillä kysyttykin, sitten vähän aktivoitu porukka, että jos on tiloja, niin infota meille, niin laitetaan näkyville. Ja siinähän on nyt, jos mietitään, niin Leinosen Villellä on tehtaan tiellä joitakin heti vapaata paikkoja ja sitten tietysti pyritään jatkossa sanotaan, että valmistellaan asioita. Mutta pelissä aktiivisesti mukaan. Niin, joo. Hei, no mitä muuta, onko tuommoista elinkeinoon liittyvää suunnitelmaa? Onko tulossa jotakin kovia juttuja nyt tänä vuonna vielä? Onko mitään, voitko paljastaa tässä? Ei kaikkia voi tietysti paljastaa, mutta että onko tulossa jotakin, minkälaisia voin tehdä semmoisen paljastuksen, että töitä tehdään rajusti sen eteen, että viedään Muhosta eteenpäin. Kyllä. Tämmöisen
No niin, antakaa aplodit, että unohditte taas taput. Vielä kovat aplodit. Töitä tehdään koko ajan. Tuleeko Aimokin vielä juttelemaan? Tuleeko? Joo, tulee Aimokin. Tule. No niin, sano. No niin, anna mikki tossa. Ota se sama, joo. Minä haluan tuosta Asserista kertoa semmoisen jutun teille, joka ei ehkä päälle päin näy, tai oikeastaan se loistaa siellä Asserin aurana sen pää yläpuolella. Eli unohtuu tuossa 2,5 vuotta sitten Asseri tuli kuntaan töihin ja se, että se on hoitanut tätä elinkeinopuolta, niin okei, mutta hän on muistanut hoitaa myös ne kotiasiat, jotka on varmasti ne kaikille meille ne tärkeimmät jutut ja kun otetaan huomioon se, miten raskas jakso siinä Asserilla oli yhteenväliin ja nyt kuitenkin valoa on silläkin puolella, niin nautitaan näistä hetkistä ja kiitos Asseri. Kiitos, Live. Kiitos Mikko. Ole hyvä, Aimo. Ja, Kiitoksia. Niin, sä oot kunnan hallituksen puheenjohtaja. No niin, ollaan. Oot sä ollut monta vuotta jo siinä hommassa? No tämän valtuustokauden, mitä nyt on keretty olla. Joo, minkälainen tehtävä se on? No se on aikaa vievä tehtävä ja siinä voi käyttää aikaa siihen niin paljon kuin vaan suinkin itsellä rahkeita riittää. Että alussa, kun oli vielä työelämässä, niin siinä oli melko yhteensovittaminen, että lähestulkoon semmoisiin paikkoihin kerkesi, missä pitäisi olla paikalla, mutta nyt sitten myöhemmin, kun on syksystä asti ollut vähän vapaalla, niin aikaa on, tämä on ihan osa-aikainen työ, jos sen oikein tiiviisti yrittää hoitaa. Kyllä. Niin sä oot jäänyt eläkkeelle nyt, enkö? No viime lokakuussa. No niin, se on uploadit. Eikö se ole uploadit sieltä? Kyllä. Hei, mitä kunnanhallituksessa, onko ollut mitä isoja päätöksiä siinä ollut? Onko ollut vaikeita päätöksiä? Onko niistä pitänyt vääntää vai onko ne mennyt ihan heille? No sanotaanko näin, että aika lailla yhteistuumi on näitä asioita viety eteenpäin ja se on sikäli ollut sitten hyvä niin kuin oman työn kannalta, että semmoinen yhteistyö pelaa ja isommista ja pienemmistä asioista aika lailla yhteisymmärryksessä menty eteenpäin. Tuosta palvelusetelistä sitä aika pitkään väännettiin kättiä tästä varhaiskasvatuksen ongelmista muutenkin, mutta nyt näyttää siltä, että siinäkin ollaan sitten päästy mukavasti eteenpäin ja saadaan kuntalaiset tyytyväiseksi. Joo, siitä upload. Eikö se ollut, montako vuotta sitä, onko se totta, oliko se siis 15 vuotta, 10 vuotta sitten ensimmäisen kerran esitetty sitä palveluseteliä vai? No sitä minä en oikein muista, mä olin siihen aikaan vähän tuolla taustajoukoissa, että en uskalla mennä arvelemaan, mutta on sitä nyt puhuttu tietenkin niin kauan kuin semmoisia seteleitä on varmaan jaettu, mutta nyt se katsottiin varmasti niin kuin ajankohta olla sopivia sen takia, että saa nämä hommat toimimaan tavalla tai toisella. Joo, ja nyt on tulossa päivähoitopaikkoja ja kaikkea lisää. No ei meillä niitä liikaa ole vieläkään, mutta toisaalta se on tietenkin, voisi ajatella hyväkin tilanne, että lapsia on hoitoon tulossa, mutta se, että jos niitä paikkoja on vähän, niin se on huono tilanne, mutta nythän me ollaan perustamassa ensi maanantaina valtuustokouksessa uutta päiväkotia, tuonne Kuusikon päiväkotiin, että sinne 2 ryhmää sitten sopii. Joo, niin olin uploadit sieltä. Joo, niin mä katsoin, että siellä oli esityslistalla oli semmoinen uusi päiväkoti tulossa. Ja oliko lapsia oli jonossa sitten, Koivulehti, minnekä niitä oli, oliko niitä jopa 40 jonossa? Miten, katsoinko mä? No kyllähän niitä jonossa tahtoo olla, että en uskalla vielä sanoa, että saadaanko tuolla vielä täytettyä ne paikat, mitä on tarkoitus, mutta kun perhepäivähoito vähenee ja perhepäivähoitojen määrä laskee ja nykyinen suuntaus on se, että lapset aika pian kuitenkin menevät sinne päivähoitoon ja perheet haluaa sitä kautta ne lapsensa myös kasvattaa. Tietenkin kotona on myös se oleellinen tehtävä, mutta myös sitten tällä varhaiskasvatuksella on suuri merkitys. Kyllä. Joo. Eikö hyvä tämä yleisö on meillä mahtava asiantunteva, taputtaa jokaisen vastauksen. Niin onko tulossa, tiedätkö, että onko tulossa minkälaisia vaikeita kysymyksiä kunnanhallitukseen syksyn aikana? No sanotaanko näin, että vaikein kysymys on varmaan rahan puute, että kuntatalous on varmaan kaikilla kunnilla tällä hetkellä tämä vuosi on aika kriittinen vuosi, että jos meillä viime vuonna saatiin vanhat alijäämät katettua ja päästiin plussalle, niin tämä vuosi näyttää jo paljon huonommalta, mutta se vaatii vain meille tekoja ja se, että
saadaan tämä yritysmaailma täällä Muhoksellakin virkistymään ja sitä kautta asukkaita lisää ja verotuloja, jotka on niin kuin erittäin suuri eliehto yhteisövero ja kiinteistöverojen ohella, niin sillä me pärjätään eteenpäin. Joo, kyllä, näin se on. Joo, kiitoksia. Onko mitään, mitä haluaisit? Sinähän olit mukana siellä, kun se palkinto tuli. Etkö ollutkin? No olin mukana ja onneksi lähdin mukaan ja mikäpä sen mahtavampaa olla itsekin siellä paikan päällä silloin, kun Muhos menestyy ja näkyy ulospäin ja antaa vähän niin kuin tämmöiselle luottamushenkilöillekin sitten vielä potkua siihen tulevaisuuden luottamiseen ja myös samalla kertoo sen, että jos kunnat on myönteisiä yritystoiminnalle ja yrityksille ja sanotaanko kasvavalle kehitykselle, niin se myös sitten joskus palkitaan. Joo, kyllä. Se on varmasti huikea ollut se hetki, kun te ette tiennyt sitä etukäteen. Te ette tiennyt, säkin voit vahvistaa. Minäkään tiennyt ja ette tiennyt. Sanon niin kuin tuossa matkan varrella, että olisi tuo kiva joskus 10 sakkiin päästä ja oikeastaan niin yksi semmoinen tavoite, jonka tässä uskaltaa ääneen sanoa, että voitettaisiin tuo Utajärvi ja niin me teemme. No niin, vaan. Joo, tässähän on kova kilpailu. Eikö se ole Tyrnävä, Utajärvi ja tässä niin... No siinä on näitä kuntia nyt sitten ympärillä ja aika hyvinhän ne nämä Pohjois-Pohjanmaan kunnat ylipäätänsä siellä menestyy, että siellä 10 joukossa on useampia kuntia. Joo, kyllä. Joo. Täällä on hyvä yrittää täällä Pohjois-Pohjanmaalla ja Muhoksella on hyvä yrittää. Mutta se pitää sanoa, että ei pidä jäädä laakereille tässäkään asiassa, eli meillä on se tavoitteena, että säilyttää nuo asemat ja sitten töitä sen eteen pitää tehdä, ettei me saa tähän pysähtyä ja olla niin kuin laakereilla, että tämä ei ole niinkään suuri potti kuin joku jääkiekon MM-pronssi, että sitä voidaan hehkuttaa pitempään, mutta tätä ei kärsi hehkuttaa päivääkään, vaan tehdään töitä tästä päivästä eteenpäin. Niin, kyllä, niin se on nimenomaan. Mistä sitten niitä ideoita saadaan sitten, kun nythän pitäisi kaikki varmaan joku uusi idea sitten, millä tätä yritystoimintaa vielä kehitetään, mutta mistä niitä ideoita sitten saadaan? Eikö se lähde siitä ideasta sitten, nyt keksitään jotain? Ideoitahan voi kuntalaisetkin esittää ja samalla lailla sitten myös nämä kunnan luottamushenkilöt ja sitten yrittäjät, hän itse on aika kekseliäistä väkeä, että kyllä niitä ideoita tuo. Ja sen aika paljon niin kun tulee niin kun tämä Kirkkosaari 2 ilta on, ja siis kaikkia on ollut tämmöisiä, mitä on aika aktiivinen ollut kunta järjestämään semmoisia tapahtumia, missä kuntalaiset pääsee niin kuin ääneen ja kertomaan niitä ideoita ja kehitystoimenpiteitä. No siitä on kiittäminen meidän työntekijöitä, jotka tuolla kulttuuripuolella ja tuolla täällä yrityspuolella ja yleensä tuolla kuntapuolella meidän tiedottajat ja tämmöiset, jotka somessa tekee töitä, niin nehän siellä on avainasemassa, että ne tätä tietoisuutta levittää eteenpäin ja sitä kautta kuntalaisetkin pystyy osallistumaan näihin paremmin ja saavat tietoa siitä ja saavat semmoista potkua sitten kaikille, että kannattaa yhdessä olla tekemässä asioita. Niin se on aika tehokas semmoinen hetki, että niinku yhdessä ideoida. Että vaikka niinku tuossa Humanpoliksella on ollut paljon näitä yrittäjätapahtumia, että siinä yrittäjät kokoontuu ja sitten siinä vaihdetaan näitä ajatuksia ja keskustellaan, niin siitä saa semmoista potkua ja uutta ideaa sitten, että miten voisi kehittää sitä liiketoimintaa ja yritystoimintaa. Niinpä. Kyllä. Haluatko vielä jotakin sanoa? Ei tässä oikeastaan muuta kuin voi kiittää vaan kaikki, jotka täällä on paikalla ja kiittää niitä henkilöitä, jotka tähän hyvään tulokseen on ollut mukana tekemässä tätä lopputulosta ja mennään samalla vauhdilla eteenpäin ja katsotaan sitten 2 vuoden päästä, ollaanko pystytty tämä asema pitämään vai ollaanko jo siellä suuremmassa mittaluokassa ykkös siellä, niin kuin tuo Mika tuolla sormia näyttää. Sovitaan, että nähdään torilla taas 2 vuoden päästä. Ja juhlitaan niin. Nähdään torilla 2 vuoden. Kiitos Aimo. Kiitos. Mutta onko nyt sillä, että otetaan lisää kahvia vaan ja voitte vaihtaa ajatuksia keskenänne ja... Heti kahvit. Ei tarvitse puheita kuunnella. Niin, samalla voi kuunnella. Joo, meillä on joskus ollut semmoinen tapahtumia semmoisia, että et sinä saakaan sitä kahvia ottaa heti. Vaan sinun pitää kuunnella ensin pitkät puheet, mutta se on nyt joo. Tulukaa, sieltä tulee ensimmäiset tulet tuolta. Tulukaa hakemaan kahvia. Tässä ei tarvitse odottaa sitä puhetta ensin, vaan voi mennä heti. Tervetuloa, morjes. Eikä ole mahtava tapahtuma, kun suoraan kahville. Näin se pitää olla. Ja näin se on Muhoksella, morjes. Se on muualla tuolla, niin sä joudut pönöttämään ja odottamaan sitä, että sä pääset kahville. Mutta se on Muhoksella on rennompi meininki, että... Joo.